Oli syksy vuosi 1981 ja Tamminiemen huvilan työhuoneessa odotettiin yhtä ainoa allekirjoitusta. Paperi oli valmis. Sanat oli muotoiltu varovasti, kuin niitä olisi hiottu peilten, että lause voisi kataa jotakin paljon suurempaa kuin yhden vanhan miehen. Tarvittiin vain nimi sen alle. Mutaksi, joka oli neljännesvuosisadan ajan ohjannut koko kansakunnan kohtaloa, ei en totellut. Kyn vapisi. Ja niiden harvojen ihmisten kasvoilla, jotka olivat sallittuja olemaan tuossa huoneessa, luki jotakin, mitä he eivät uskaltaneet sanoa neen. Sillä he tiesivät salaisuuden, jota koko Suomi ei vielä tiennyt. He tiesivät, ettei talon isäntä ollut en aikoihin ollut se mies, jonka kuvaa lehdet edelleen painoivat. Ja he tiesivät vielä jotakin raskaampaa. He tiesivät, että samaan aikaan, kun he seisoivat tuossa harmoniisessa huoneessa uskollisuudesta puhuen, jossakin muualla oli jo kauan jaettu sit, mitä tämä mies ittisi ilkeensä. Kysymys, joka jäi leijumaan tuon huoneen ylle, on yksinkertainen ja samalla julma. Olivatko ne ihmiset, jotka kääntyivät Urho Kekkosen ympärille, todella hänen uskollisia palvelijoitaan? Vai kyttivät he häntä, hänen valtaansa ja lopulta hänen heikkoutaan, ajakseen ennen kaikkea omaa paikkaansa tulevassa vallassa? Tämä ei ole tarina yhdestä presidentistä. Tämä on tarina piiristä, joka sulkeutui hänen ympärilleen, luottamuksesta, joka peti, ja paluusta, jota ei en ollut. Tästä syvyydestä lähdemme nyt liikkeelle ja matka vie meitä kauas taaksepäin aina niin vuosiin, jolloin kukaan ei vielä osannut kuvitella, että uskollisuuden ja vallanhimon raja voisi murtua niin täydellisesti, ettei kukaan en tietisi, kumpaa hän palveli. Tamminiemen huvila Helsingin Meilahdessa oli tuolloin koko Suomen sydän, vaikka harva tavallinen kansalainen psi koskaan sen porteista sisään. Sieltäkin johdettiin maata. Sieltä soitettiin puhelut, jotka ratkaisivat hallitusten kohtalot. Sinne saapuivat vieraat, joiden nimi ei aina kirjattu mihinkään. Ja juuri siellä, noiden seinien sisällä, oli vuosien mittaan kasvanut jotakin, mitä kukaan ei ollut suunnitellut alusta loppuun, mutta jonka jokainen osanen palveli samaa päämäärää. Sit et valta pysyy yhden miehen ksis ja itse pysyy mahdollisimman lähellä sit kötötä. Mit lähempän keskusta ihminen oli, sit enemmän hänellä oli menetetty. Ja juuri siksi syksyllä 1981 tuon huoneen ilmassa ei ollut pelkkä surua. Siellä oli myös laskelmointia. Olivatko ne todella samat ihmiset, jotka olivat vannoneet uskollisuutta? Ja jos olivat, miksi he katsoivat poispäin juuri silloin, kun heidän olisi pitänyt katsoa suoraan? Jotta ymmärtäisimme, kuinka tähän hetken tultiin, meidän on palattava aikaan, jolloin Urho Kekkonen ei vielä ollut koko kansan nimi. Hän oli syntynyt vuonna 1900 Pielaveden maalaispitis metsästynjohtajan poikana. Hänen lähtökohtansa eivät luvanneet min suurta. Hän oli pohjoisen miehi, tyhjän niukkuuden kasvattama mies, joka oppi varhain, ettei min saa ilmaiseksi ja et kaiken takana on tahto. Hän opiskeli lakia Helsingin yliopistossa, vitteli tohtoriksi, toimi virkamiehen maatalousministerissä ja nousi sitten politiikkaan maalaisliiton riveissä. Mutta jo noina vuosina hänessä erottui jotakin, mikä ei ollut tavallista. Hän osasi puhua mit erilaisimpien ihmisten kanssa. Hän muisti kasvot ja nimet. Hän rakensi suhteita kristillisesti vuosi vuodelta kuin mies, joka istuttaa metsätieten, ettei se kasva yhdessä ys. Tämä oli hänen ensimmäinen ja ehkä tärkein salaisuutensa. Kekkonen ei rakentanut valtaansa pelkästään puheilla tai lailla. Hän rakensi sen ihmisistä. Hän piti yhteyttä opiskelutovereihinsa vielä vuosikymmenien ilkeen. Hänellä oli metsästyskavereita, kalastuskumppaneita ja hiihtotovereita, joista monet pystyivät myöhemmin merkittäviin asemiin. Hän kutsui nousevaa nuorta sivistyneistä Tamminiemen niin sanottuihin lastenkutsuihin, illanviettoihin, joissa tulevaisuuden vaikuttajat saivat istua presidentin pöydässä ja tuntea itsensä valituiksi. Ja hän kasvatti luottomiehiä. Nyt hän asetti hallinnon eri portaisiin, liike-elämän, Suomen Pankkiin, jokaisen merkityn puolueeseen. Vitellen syntyi verkosto, joka kietoi koko yhteiskunnan. Se ei ollut salaseura.
Se oli jotakin paljon tehokkaampaa. Se oli henkilökohtaisten velkojen ja kiitollisuuden verkko, jossa jokainen tiesi, kenelle oli kiitollisuuden velassa, ja jokainen tiesi, että uran nousu kulki sen miehen kautta, joka istui Tamminiemen pyntössä. Mutta tällaisella uskollisuudella on aina kaksi puolta. Sillä mies, joka rakentaa ympärilleen piirin kiitollisia seuraajia, ei voi koskaan olla varma, palvelevatko he häntä vai vain omaa nousuaan hänen kauttaan. Kun joku istui presidentin pyyssä ja hymyilik hänen rakkaudesta hänen miehen vai siksi, että hän laski, kuinka monta porasta tuo hymy nostaisi hänet ylspin? Kekkonen tiesi tämänä. Hän oli liian terve ollakseen tietämättä. Ja juuri siksi hänet on usein kuvattu mieheksi, joka osasi kyt ihmisi yhtäitävästi kuin hän osasi sitoa heitä itseensä. Hän palkitsi uskollisuuden ja rankaisi epäluotettavuuden, ei aina suoraan, vaan hienovaraisesti sulkemalla oven, jututtamalla vastaamatta, antamalla toisen ymmärtää, että suosio oli kadonnut. Tällaisessa ilmapiirissä kasvoivat ne miehet, joista myöhemmin tuli hänen limpin. Ja juuri heistä tämä tarina kertoo. Mutta ennen kuin pääsemme heihin, on kysytty yksi asia. Jos koko piiri rakentui kiitollisuudelle ja pelolle, niin kuinka kauan sellainen uskollisuus kestää, kun se mies, jolle ollaan velassa, alkaa heikentyä? Heidän joukossaan oli yksi, jota alettiin jo varhain kutsua kruununprinssiksi. Hän oli oppinut mies, tohtori, monikertainen ministeri ja ministeri, samanlainen pojalaisten ja sismaan juurien kasvatti kuin presidentti itse. Hänellä oli kaikki, mitä Suomen johtajalta oli totuttu kaipaamaan. Hänet pidettiin Moskovan suosikkina. Hänet pidettiin luonnollisena seuraajana. Ja hänen mahdollisuutensa niin suurina, että sanottiin vain hänen itsensä voivan ne tuhota. Tämä mies seisoi vuosikausia aivan keskuksen vieressä niin lelvaltaa, että hän melkein hengitti sitä. Hän oli Kekkosen luottomies, mutta hän oli myös peri, joka odotti. Ja juuri tämä kaksoisrooli, palvelijan ja perin, on koko tarinan ydin. Sillä missä vaiheessa uskollinen palvelija muuttuu kärsimtyksi periksi? Missä vaiheessa hän alkaa katsoa mestariaan ja mieti, ei mitä mestari tarvitsee, vaan milloin paikka vapautuu? Niitä kysymyksiä ei tuolloin kysytty neen. Mutta ne kysyttiin hiljaa kulisseissa vuosien ajan, kauan ennen kuin yleis sai aavistustakaan siitä, mitä Tamminiemen seinien takana tapahtui. Mistä me sitten tiedämme, että niin oli? Siitä kerromme pian. Mutta ensin meidän on ymmärretty, kuinka tämä mies sai valtaan otteen, jollaista yhdeltä toisella Suomen johtajalla ei ole ollut. Silti se piilee toinen asia, joka tekee koko tarinasta niin painostavan. Urho Kekkonen istui presidentin 25 vuotta. Hän nousi virkaan vuonna 1956 ja jätti sen vasta vuonna 1981. Sellainen yhtäjaksoinen valtakausi oli aikakauden entisissä demokratioissa ennenkuulumaton. Sit esiintyi kansandemokratioissa, ei vapaiden vaalien maissa. Suomi oli kuitenkin demokratia ja sen perustuslaki antoi presidentille poikkeuksellisen laajat valtaoikeudet. Hän saattoi hajottaa eduskunnan. Hän piti maan suhteista muihin valtioihin. Ja niiden oikeuksien varjossa Kekkonen rakensi jotakin, joka oli enemmän kuin presidentin valta. Hän rakensi järjestelmän, jossa kukaan ei voinut nousta korkealle ilman hänen siunaustaan, ja jossa hänen vastustamisensa tarkoitti poliittista itsemurhaa. Monet historioitsijat ovat sittemmin todenneet, että Kekkonen venytti valtaoikeudet rimmilleen. Hän kyti niitä taitavasti, mutta hän myös kyti niitä armottomasti. Ja juuri tähän liittyy kysymys, johon palaamme uudelleen. Kytik hän ihmisi vai kyttivät ihmiset häntä? Vai oliko niin, että koko piiri kyti toinen toistaan, ja jokainen luuli olevansa se, joka lopulta voittaisi? Kysyksemme tätä rehellisesti meidän on katsottava niitä keinoja, joilla Kekkonen sitoi koko poliittisen luokan itseensä. Niitä oli kaksi, ja molemmat olivat nerokkaita juuri siksi, että ne saivat ihmiset luulemaan palvelevansa ismaata silloinkin, kun he palvelivat yhtä miestä. Ensimmäinen keino oli ulkopoliittinen luotettavuus.
Suomi eli suuren naapurinsa Neuvostoliiton varjossa ja jokainen ymmärsi, että maan itsenäisyyden etona oli vakaa ja rauhanomainen suhde. Kekkonen teki itsestämme suhteen takuumien. Hän antoi ymmärtää, että vain hän osasi puhua Moskovan kanssa ja että ilman häntä Suomen asema olisi vaarassa. Tästä seurasi, että hallituksen psyyn edoksi tuli Kekkosen ja hänen linjansa tukeminen. Joka tahtoi hallitukseen, sen oli osoitettava luotettavuutensa. Ja luotettavuus mitattiin uskollisuudella presidentti kohtaan. Niin ulkopolitiikka, joka oli oikeasti elintärkeä-kysymys, muuttui myös vallan välineeksi. Sen avulla saatettiin sulkea pois ne, jotka eivät taipuneet, ja palkita ne, jotka taipuivat. Toinen keino oli juuri se henkilökohtaisten verkostojen taito, josta jo puhuimme. Yhdessä nämä kaksi muodostivat koneen, joka melkein kviitsesti. Ulkopoliittinen luotettavuus piti puolueet kurissa. Henkilökohtaiset suhteet pitivät yksittäiset ihmiset uskollisina. Ja kaiken keskellä istui mies, joka osasi kyt molempia. Mutta tässä on se kohta, joka muuttaa koko tarinan luonteen. Silloin kun ihmiset oppivat pelaamaan tällaista peliä, he eivät unohda sit, vaikka pelin keskus alkaisi murtua. Päinvastoin. Mitä varmemmaksi keskus kyy, sit kivammaksi peli muuttuu. Ja juuri tämä on se varjo, joka lankesi Tamminniemen ylle jo kauan ennen kuin kukaan myönsi sit. Ne miehet, jotka olivat oppineet nousemaan Kekkosen kautta, alkoivat vitellen miettiä, mitä tapahtuisi, kun Kekkosta ei olisi. Ja he alkoivat valmistautua. Hiljaa. Toinen toistaan tarkkaillen. Hymyillen kasvotusten ja laskien selän takana. Ensimmäisen kerran tämän koneen voiman tiintydes toiminnassa kriisis, jota historia muistaa nimellä Ypäkkäsel. Tapahtui niin, että kesän 1958 eduskuntavaaleissa kommunistit ottivat vaalivoiton, mutta muut suuret puolueet eivät tahtoneet heitä hallitukseen. Maahan muodostettiin sosiaalidemokraatti Carl August Fagerholmin johtama hallitus. Neuvostoliitto ilmaisi syksyllä avoimen tyytymtymyytensä tähän hallitukseen. Se veiti suurlähettiläänsä pois Helsingistä. Neuvostolehdistö arvosteli Suomen poliittista tilannetta ankarin sanoin. Ja samaan aikaan kaupan hanat alkoivat kiristyä. Suhteet ituivat. Suomalaiset huomasivat, kuinka herkkä ja vaarallinen heidän asemansa oli. Ja juuri tästä tyytymisestä, niistä Ypäkkäsistä, tuli Kekkosen vallan ensimmäinen suuri nyts. Tilanne alkoi aueta vasta joulukuussa, kun maalaisliiton ministerit Johannes Virolaisen johdolla altivat hallituksesta ja katoivat sen Fagerholmin hallitus joutui vistyyn. Kriisi ptyi seuraavan vuoden tammikuussa, kun Kekkonen tapasi Neuvostoliiton johtajan Nikita Hrutovin ja suhteet alkoivat ilme. Pian muodostettiin uusi vähemmistöhallitus, johon nimitettiin Kekkosen luottomiehi, jotta tyneet suhteet saataisiin taas toimimaan. Polotopin se nyti presidentin diplomaattiselta taidonytteellä. Mies oli rauhoittanut myrskyn. Hän oli pelastanut maan. Mutta kaikki eivät uskoneet tähän kertomukseen. Varsinkin sosiaalidemokraattien ja porvarillisen oikeiston piirissä monet olivat vakuuttuneita, että koko kriisi oli ollut Kekkosen oma tilausty. Heidän mukaansa pakkaset olivat syntyneet juuri silloin, kun ne sopivat presidentille ja ptyneet juuri silloin, kun se vahvisti hänen asemaansa. Tätä epäilystä ei voitu todistaa, ja se on pysynyt kiistanalaisena tähän päivään asti. Mutta jo tuolloin liikkui sana, jonka Kekkosen itsensä kerrotaan lausuneen. Kun hän oli nimittänyt hallituksen, jota hän ei kannattanut, hänen kerrotaan todenneen, että se oli hänen elämänsä huonoin puhe, mutta sit hän ei ollut itse kirjoittanut. Mitä hän tuolla tarkoitti? Kenen sanelusta hän puhui? Niitä lauseita on tutkittu vuosikymmeni, eikä niiden merkitystä ole koskaan saatu varmuudella selville. Ypäkkäset opettivat koko poliittiselle luokalle yhden asian, jota se ei en koskaan unohtanut. Ne osoittivat, että suhteita saattoi kyt aseena kotimaisessa politiikassa. Ne osoittivat, että hallitus saatettiin kaataa, jos se ei ollut presidentin mieleen, ja että syyksi riitti viiaus naapurin tyytymtymyydestä.
Ja ne osoittivat, että uskollisuus presidentille oli vallan ainoa varma valuuta. Kekkosen lipiiri oppi tämän opetuksen ennen muita. Hän kivt, kuinka peli pelattiin. Hän kivt, ket putosivat ja ket nousivat. Ja jokainen heistä teki itselleen hiljaisen lupauksen, ettei hän olisi se, joka putoaa. He alkoivat joa omaa peilin kukin tahollaan. He oppivat, että Kekkosta pysyminen oli sekä turvaa et vaaraa. Turvaa, koska suosio nosti. Vaaraa, koska suosio saattoi kadota hetkes. Ja juuri tämä jatkuva tasapainoilu uskollisuuden ja oman edun välillä alkoi muovata koko sit piiri, joka myöhemmin tyttisi Tamminniemen kyty. Mutta ipakkaset olivat vasta harjoitus. Ne olivat kuin pieni mainiristys ennen suurta. Sillä muutaman vuoden kuluttua tulisi kriisi, joka pyyhkisi pois Kekkosen viimeisetkin todelliset kilpailijat ja antaisi hänelle aseman, jota jotkut myöhemmin kuvasivat les yksinvaltiaan valaksi. Ja sen kriisin keskellä, aivan presidentin vierellä, seisoisi se kruununprinssi, josta jo puhuimme. Hän hoitaisi neuvottelut. Hän tapaisi vieraita. Hän olisi mukana siinä koneessa, joka pyrti kyntiin syksyllä, kun Helsinkiin saapui Moskovasta paperi, jollaista ei oltu odotettu. Mit siihen paperiin oli kirjoitettu? Kuka sen takana oli? Ja oliko se todella uhka Suomelle, vai oliko se jotakin aivan muuta, jotakin, miksi sopi liiankin hyvin yhdelle ainoalle miehelle ja hänen limmilleen? Vastaus tähän kysymykseen muutti Suomen historian kulun. Ja se vie meitä syvemmälle kuin kukaan tuolloin osasi avistaa. Ymmärtäksemme, millainen tuo piiri oli, on hetkeksi astuttava sisään Tamminniemen arkeen. Talo ei ollut pelkkä virka-asunto. Se oli hovi sanan vanhassa merkityksessä. Sinne tultiin pyytän, kiittän, varoittamaan ja vakuuttamaan uskollisuutta. Siellä ratkesivat asiat, joita ei ratkaistu missään pykirjassa. Aamuiset saunavuorot, kalaretket, hiihtolenkit ja illalliset olivat osa politiikkaa yhtä lailla kuin viralliset neuvottelut. Mies, joka psi mukaan saunaan, kuului siis piiriin. Mies, jota ei en kutsuttu, tiesi olevansa pudonnut. Tällaisessa maailmassa leisyys ei ollut sattumaa vaan asema, ja jokainen mittasi etisyytens keskukseen yhtä tarkasti kuin merimies mittaa etisyytens rantaan myrskys. Mitlemksi psi sit enemmän oli voitettavaa. Mutta sit enemmän oli myös menetetty. Ja juuri tämä teki uskollisuudesta niin ailahtelevan tavaran. Sillä ihminen, joka pelk menettävänsä asemansa, alkaa ennen pitkä ajatella enemmän asemansa kuin sit miestä, joka sen hänelle antoi. Kruununprinssin rinnalla oli muitakin, jotka katsoivat kohti tulevaisuutta. Oli Johannes Virolainen, sama mies, joka oli johtanut maalaisliiton ministerit ulos hallituksesta ipakkasten aikana, taitava ja kunnianhimoinen, joka kiitsens yhtä luonnollisena perin kuin kruununprinssin kiitsens. Heidän välillä kyti hiljainen kilpailu, joka ei koskaan pysy tysin kyviin, mutta jonka jokainen sispirillinen aisti. Ja kaukana kulisseissa, vielä kaukana keskuksesta, nousi hitaasti aivan toisenlainen mies, talousoppinut sosiaalidemokraatti, jonka tyyni ja velinen olemus erottui jyrkästi Kekkosen hovin temperamenttisesta maailmasta. Häntä ei tuolloin pidetty uhkana. Häntä tuskin huomattiin. Mutta juuri hänestä tulisi vielä se mies, joka uskaltaisi tehdä sen, mitä kukaan muu ei uskaltanut. Hänen nimens on syyt painaa mieleen, sillä palaamme häneen, kun tämä tarina kääntyy kohti loppuaan. Niin syntyi asetelma, jota ulkopuolinen ei voinut nähdä, mutta joka mursi kaiken. Keskuksessa istui mies, jonka valta tuntui horjumattomalta. Hänen ympärilleen seisoi joukko, joka puhui uskollisuudesta. Ja jokaisen uskollisuuden ala virtasi oma laskelma, oma toive, oma odotus siitä, että kun aika koittaisi, juuri min olisin se, joka astuu esiin. Niin kauan kuin Kekkonen oli vahva, peli pysyi pilossa. Hymyt olivat aitoja, kumarukset syvi, lupaukset lämpimi. Mutta kaiken sen ala tikiti kello, jota kukaan ei tahtonut kuulla. Sillä yksikään ihminen ei ole ikuinen, ei edes mies, jota kutsuttiin koko kansan iski.
Jasin piivin, jona keskus alkaisi murtua, koko piiri joutuisi paljastamaan, kun maasta oli ollut kyse uskollisuudesta vai vallanhimosta. Tuo piiv oli vielä kaukana. Mutta se oli tulossa ja sen varjo oli jo langennut, vaikka kukaan ei sit mynknyt. Tässä vaiheessa on rehellistä pystyä todeta yksi asia. Kaikki, mitä tästä piiristä kerrotaan, ei ole kiveen hakattua totuutta. Osa on dokumentoitua, osa muistelmiin perustuvaa, osa sellaista, mistä historioitsijat yhkistelevät. Kekkosen aikakausi oli sulkeutuneisuuden aikaa, jolloin moni asia tapahtui poissa julkisuudesta ja jolloin lehdistä itse vaikeni siitä, minkä se tiesi. Juuri siksi tämmöinen ajan tutkiminen on kuin hörmurinen huoneen kartoittamista. Jotkut esineet erottuvat selvästi. Toiset ovat vain varjoja, joiden muotoa voi avistaa, mutta ei vahvistaa. Me kuljemme tässä tarinassa varovasti, erottaen sen, mik tiedän, siitä, mit epilm. Mutta yksi asia on varma. Ihmiset, jotka kääntyivät tämmöinen miehen ympärille, eivät olleet pelkki sivustakatsojia. He olivat osallisia. He hytyivät hänen valastaan, ja he olivat mukana siinä koneessa, joka piti tuon valan pystyssä. Ja kun aika tuli, he olivat myös mukana siinä, mitä tuolle valalle lopulta tehtiin. Joten pid mielessä syksyinen huone, se vapisevaksi ja se allekirjoittamaton paperi. Pid mielessä kysymys, joka leijuu sen yl. Ennen kuin pääsemme takaisin siihen hetkeen, meidän on kuljettava sen kriisin läpi, joka teki Kekkosesta kiistatun valtiaan ja hänen piiristä kiistatun hovin. Sillä vasta kun ymmärrämme, kuinka korkealle tämä mies nousi ja kuinka tydellisesti hän hallitsi, voimme ymmärtää, kuinka raskas oli se hetki, jona hän alkoi liukua heikkouteen, ja kuinka kylmästi ne, jotka olivat vannoneet uskollisuutta, kääntyivät katsomaan kohti omaa tulevaisuuttaan. Missä se kriisi alkoi? Se alkoi yhdestä paperista ja yhdestä matkasta. Ja sen lopputulos sineeti paitsi Kekkosen vallan myös sen, ettei kukaan en vuosikymmeniin uskaltaisi astua hänen tielleen. Lokakuun lopulla vuonna 1961 Helsinkiin saapui Moskovasta paperi, jonka jokainen sana oli punnittu. Se oli nooti, virallinen viesti, jossa Neuvostoliitto vetosi maiden välisen ystävyys- ja avunantosopimukseen ja esitti, että Länsi-Saksan aseellinen varustautuminen oli kasvattanut sodan uhkaa Simrin, että sopimuksen edellyttämät sotilaalliset neuvottelut olisivat perusteltuja. Pintapuolisesti kyse oli suurvaltapolitiikasta, kaukaisista initteistä, Saksasta ja Itämeren turvallisuudesta. Mutta Suomessa tämä paperi putosi keskelle tilannetta, joka oli kaikkea muuta kuin kaukainen. Sillä maassa valmisteltiin presidentinvaaleja ja ensimmäistä kertaa vuosiin Kekkosella oli todellinen vastustaja. Oliko nooti todella huoli Saksasta? Vai oliko se jotakin, joka osui aivan liian tarkasti yhteen yhden ainoan miehen tarpeiden kanssa? Tämä kysymys jakaa historiantutkijoita yhtenä piivin, eikä siihen ole annettu lopullista vastausta. Vastaehdokkaaksi oli nimittäin noussut entinen oikeuskansleri Olavi Honka, arvostettu ja moitteeton mies, jonka taakse oli kääntynyt laaja liittouma. Siihen kuului puolueita laidasta laitaan, sosiaalidemokraateista porvarilliseen oikeistoon, kaikkia niitä, jotka katsoivat, että Kekkosen valta oli kasvanut liian suureksi ja että maa tarvitsi vaihtoehdon. Tätä liittoumaa kutsuttiin Hongan rintamaksi. Se oli vakavin haaste, jonka Kekkonen oli kohdannut, ja hetken nytti siltä, että hänen valtaansa voitaisiin todella kyseenalaistaa vaaliurnilla. Kekkonen ei nyt odottamaan. Jo saman vuoden keväällä hän oli suunnitellut eduskunnan hajottamista vaikuttaakseen siihen liittoumaan, joka oli nousemassa hänen kilpailijansa taakse. Hän kyti niitä laajoja valtaoikeuksia, jotka perustuslaki hänelle antoi, ja hän kyti niitä tarkasti laskien. Ja sitten, kaiken tämän keskelle, saapui nooti. Tapahtumat etenivät nopeasti ja kirjoituksen mukaan. Presidentti palasi maahan ja tapasi ministerin ja ulkoministerin, joista ilkiminen oli juuri se kruununprinssi, josta olemme puhuneet. Hän kertoi valmistelevansa puhetta, jossa hän vetoaisi Suomen puolueettomuuden puolesta. Muutaman päivän kuluttua hän piti radio- ja televisiopuheen, jossa hän puolusti maan rauhantahtoista linjaa.
Samaan aikaan ulkoministeri tapasi Neuvostoliiton suurlähettilään ja ehdotti, että sotilaallisia neuvotteluja lykättäisiin. Kulisseissa työskenneltiin lakkaamatta. Ja lopulta tuli vihje, että presidentin tulisi matkustaa tapaamaan Neuvostoliiton johtajaa. Kekkonen matkusti, neuvotteli ja palasi takaisin miehen, joka oli jälleen kerran pelastanut maansa. Sotilaalliset neuvottelut eivät pitäneet. Kriisi laukesi. Ja sen seurauksena Hongan rintama hajosi. Vastaehdokas veti ehdokkuutensa pois. Vaaleissa Kekkonen sai ylivoimaisen tuloksen 100 valitsijamiestä ja sen myi toisen presidenttikauden. Hänen todellinen oppositionsa katosi. Jätyssätä eteenpäin hänen asemansa oli niin vahva, että monet ovat kuvanneet sit myöhemmin les yksinvaltiaan valaksi. Mutta mit nooti oikeastaan oli? Tyssätä kiistelyn Yleisin tulkinta historian tutkimuksessa on, että Neuvostoliiton motiivina oli varmistaa juuri Kekkosen uudelleenvalinta. Toisin sanoen nooti, joka esitettiin huolena Saksasta, palveli ennen kaikkea sit, että Suomen johdossa pysyisi mies, johon Moskova luotti. Jotkut tutkijat ovat menneet pidemmälle ja viitneet, että koko kriisi suunniteltiin yhdessä, että se oli erilainen yhteistyö, jossa molemmat osapuolet saivat haluamansa. Toiset ovat varovaisempia ja muistuttavat, ettei kaikkia taustatekijöitä tunneita ei koskaan tunnetakaan. Me emme voi tässä ratkaista sit, mikä kaikista versioista on tosi. Mutta yksi asia on kiistaton. Lopputulos hyödytti Kekkosta enemmän kuin ketään muuta. Ja se hyödytti myös sit piiri, joka seisoi hänen ympärillä. Silloin kun presidentin valta vahvistui myös niiden valta, jotka olivat liian hernätä. Kruununprinssi, joka oli hoitanut neuvotteluja, nousi entistä korkeammalle. Hovi kasvoi. Ja kaikki ne, jotka olivat olleet mukana koneessa, saivat osansa voitosta. Tässä piilee jotakin, joka tekee koko tapauksesta niin painostavan. Sillä jos kriisi todella palveli yhden miehen valtaa, niin se tarkoittaa, että Suomen kohtaloa kytettiin pelinappulana siis politiikassa. Ja jos niin oli, niin ne ihmiset, jotka olivat mukana, tiesivät sen he tiesivät, että kansalle kerrottiin ja että todellisuus oli toinen. He osasivat vaieta. He osasivat nytellä. Ja juuri tämä taito, kyky pitkäksi totuutta aikaa, julkinen ja salainen, oli sen piirin perusominaisuus, joka myöhemmin pitisi salassa paljon raskaamman asian kuin yhden vaalin taustalla. Sillä jos he olivat oppineet salaamaan, kuinka maa todella johdettiin, niin he osaisivat myöhemmin salata, ettei sitten oikeastaan johtanut kukaan. Mutta tähän emme ole vielä tulleet. Vuonna 1961 Kekkonen oli vahvimmillaan. Hän oli mies, jolla ei ollut vastustajia. Ja hänen hovinsa kukoisti. Mutta mitä tapahtuu hovissa, jossa kruunua ei voi tavoittaa avoimesti? Mitä tapahtuu kunnianhimoisille miehille, joiden on odotettava? Vastaus on, että he alkavat pelata varjoissa. Kun Kekkosen valta oli kiistaton ja hänen kautensa nyttivät jatkuvan loputtomiin, hänen mahdolliset perinsä eivät voineet tehdä mitään avointa. He eivät voineet haastaa häntä. He eivät voineet edes nyt kysymät myyten, sillä se olisi tulkittu epälojallisuudeksi, ja epälojallisuus oli ainoa todella tuhoisa synti tässä maailmassa. Joten he tekivät sen, mitä kunnianhimoiset miehet aina tekevät laisessa tilanteessa. He valmistautuivat hiljaa. He kersivät liittolaisia. He vahvistivat asemiaan puolueissa, hallinnossa ja talouselämässä. He odottivat kukin tahollaan ja jokainen heistä tarkkaili toisiaan. Sillä he kaikki tiesivät, että kun aika lopulta koittaisi, kruunusta kytisin taistelu ja siinä taistelussa olisi vain yksi voittaja. Tätä peli on myöhemmin kuvattu osuvasti. On sanottu, että presidenttipeli oli kyty jo kauan ennen kuin Kekkosen terveydentila huononi. Poliitikot olivat vain kyenneet sit julkisuudelta salassa. Heidän mukaansa presidentin valitsivat puolueet, eivät kansa. Ja juuri tämä lause paljastaa koko asetelman julmuuden. Kansa luuli valitsevansa.
Mutta todellinen peli pelattiin muualla, suljettujen ovien takana, niiden harvojen kesken, jotka tiesivät, kuinka asiat oikeasti ratkesivat. Kruununprinssin asema tässä pelissä oli erityinen. Häntä pidettiin etumiehen. Hänellä oli oppineisuutta, kokemusta ja Moskovan luottamus. Mutta hänellä oli myös heikkous, jota hänen ympärillä olevat alkoivat vitellen huomata ja pel. Tähän heikkouteen palaamme myöhemmin, sillä se osoittautuisi ratkaisevaksi. Tässä vaiheessa riit, et ymmärrämme yhden asian. Kruununprinssin rinnalla oli kilpailija samasta puolueesta, mies, joka ei aikonut vistyä, ja heidän kytitaistelu, joka jakoi koko liikkeen. Eivät he olleet ainoat. Jokaisessa suuressa puolueessa oli miehiä, jotka katsoivat kohti tulevaisuutta ja jotka näkivät itsensä mahdollisina seuraajina. Niin koko maan poliittinen eliitti oli vitellen jakautunut leireihin, jotka kaikki teeskentelivät yhtenäisyyttä, mutta jotka todellisuudessa valmistautuivat siihen piirin, jona keskus vapautuisi. Ja kaiken keskellä istui Kekkonen, joka tiesi tämän kaiken ja joka kytti sit hyväkseen. Hän piti perit epävarmoina. Hän antoi suosiotaan ja veti sit takaisin. Hän hallitsi heitä juuri sillä, ettei hän koskaan tehnyt selväksi, kuka olisi seuraaja. Niin kauan kuin se pysyi auki, he kaikki pysyivät uskollisina, sillä jokainen toivoi olevansa valittu. Tämä oli nerokasta, mutta se oli myös vaarallista. Sillä se loi piirin, jossa kaikki olivat riippuvaisia yhdestä miehestä ja jossa keneltäkään ei ollut varmaa tulevaisuutta ilman häntä. Ja kun sellainen rakenne joutuu koetukselle, kun se yksi mies alkaa heiket, koko rakennelma alkaa huojua. Mutta ennen kuin pääsemme heikkenemiseen, on katsottava sit hetke, jolloin Kekkosen valta saavutti huippunsa ja samalla ylitti rajan, jota monet pitivät kohtuuttomana. Sillä vuonna 1973 tapahtui jotakin, mitä on ilkeämmin kutsuttu Kekkosen ajan rikeimmiksi vallankytksi. Hänen presidenttikautensa olisi normaalisti päättynyt ja edes olisivat olleet vaalit. Mutta vaalien sijaan eduskunta asti poikkeuslain, jolla hänen kautensa jatkettiin 4 vuodella ilman, että kansa pääsi neuvotteluun. Mies, joka oli ollut vallassa jo lähes 2 vuosikymmentä, sai jatkaa, koska eduskunta niin päätti. Ja tämä päätös tehtiin nimenomaan siksi, että hänen jatkonsa esitettiin maan turvallisuuden ja insuhteiden kannalta vuototumattomana. Kuinkaklainen laki saatiin läpi demokratiassa? Vastaus paljastaa koko sen koneen, josta olemme puhuneet. Sillain läpivieminen vaati, että lähes kaikki eduskuntaryhmät saatiin kyntym Kekkosen kannalle. Tämä ei tapahtunut itsestään. Se vaati painostusta, suostuttelua ja sit samaa ulkopoliittista logiikkaa, jolla koko poliittista luokkaa oli pidetty kurissa jo vuosikausia. Niille, jotka epäilivät, annettiin ymmärtää, että Kekkosen jatko oli maan edun mukaista ja että sen vastustaminen olisi vastuutonta. Lopulta vastarinta murtui. Poikkeuslaki tehtiin. Ja Kekkonen jatkoi. Mutta tämä voitto oli kalliimpi kuin moni tuolloin myönsi. Sillä se osoitti karusti, kuinka pitkälle oltiin valmiita menemään yhden miehen vallan turvaamiseksi. Se osoitti, että jopa vaalit demokratian ydin voitiin sivuuttaa, kun se sopi. Ja se osoitti, että ne ihmiset, jotka veivät lain läpi, eivät palvelleet pelkästään isänmaata. He palvelivat myös järjestelmää, joka piti heitä vallassa, ja he palvelivat omaa asemaansa sen järjestelmän sisällä. Ilkeämmin on kysytty, mitä nuo miehet ajattelivat tehdessään työtä. Uskoivatko he todella, että Kekkosen jatko oli vuototumaton? Vai tiesivät he, että he olivat mukana jossakin, mikä ei ollut oikein, ja tekivät sen silti, koska se palveli heitä? Tähän kysymykseen ei ole yksiselitteistä vastausta, ja se on kysymys, joka koskee jokaista, joka oli mukana. Mutta on syyt huomata yksi asia. Kun ihminen kerran on osallistunut laiseen, hän on sidottu siihen. Hän ei voi en myöhemmin sanoa oleensa ulkopuolinen. Poikkeuslain läpivieneet miehet olivat osa Kekkosen valtaa kaikkein konkreettisimmin. He olivat antaneet sille muotonsa. Ja juuri siksi heidän myöhempi kytksensä silloin kun valta alkoi murtua, on niin paljastavaa.
Sillä samat miehet, jotka olivat venytneet läkiä pitkään hänet valassa, olisivat pian niitä, jotka alkaisivat laskea, milloin hänen olisi aikalta. Mik muutti heitä? Mik muuttaa uskollisen tukijan kristittyksi periksi? Vastaus on tyylin yksinkertainen, ja se liittyy siihen, mitä alkoi tapahtua presidentin omassa mielessä jo noiden voiton vuosien aikana. Sillä poikkeuslain hyksymisen aikojen Kekkonen oli jo yli 70-vuotias, ja vaikka hän esiintyy voimakkaana, jotakin oli alkanut muuttua. Hänen leisensä alkoivat panna merkille pieni asioita. Hetki, jolloin hänen muistinsa pätki. Toistoja, jotka eivät kuuluneet aiemmin hänen olemukseensa. Ja vaikka niistä ei puhuttuneen, ne huomattiin. Niitä huomasivat juuri ne ihmiset, jotka olivat liian hörnöitä, samat ihmiset, jotka olivat opetelleet vaikenemaan ja nyttelen. Ja jossakin heidän mielessään syttyi ajatus, jota he eivät uskaltaneet edes itselleen myyn. Ajatus siitä, että keskus oli alkanut murtua, ja että se, joka osaisi asemoida itsensä oikein, voisi olla se, joka voittaisi, kun lopulta tulisi. Tästä hetkestä eteenpäin koko piirin luonne alkoi hiljaa muuttua. Uskollisuus alkoi saada toisen syvyn. Ja ne, jotka olivat vannoneet seisovansa presidentin rinnalla loppuun asti, alkoivat varmistaa, että heillä olisi paikka myös sen jälkeen. Mutta kuinka pitkälle ihminen menee turvatakseen oman paikkansa? Ja mitä tapahtuu, kun koko maa piden pimeydessä siitä, että sen johtaja ei ole se, joka hän oli? Niin kysymyksiin tämä tarina nyt kyntyy, ja ne vievät meitä sen pimeimpään osaan. On syyt viipi hetki niissä vuosissa, jotka erottivat nootin ja poikkeuslain toisistaan, sillä juuri silloin Kekkosen asemasta kasvoi jotakin, mikä muistutti enemmän myyti kuin tavallista poliittista valtaa. Kun vastaehdokas oli kadonnut ja oppositio murtunut, presidentinvaaleista tuli muodollisuus. Vuonna 1968 hänet valittiin uudelleen ilman, että kukaan kykeni asettamaan vakavaa haasteita. Hänestä tuli korvaamaton mies, ja juuri tuo sana, korvaamaton, oli koko järjestelmän kova ydin. Niin kauan kuin kansa ja eliitti uskoivat, ettei häntä voinut korvata, hän ei tarvinnut muuta perustelua valalleen. Hänen kuvansa oli kaikkialla. Hänen mielipiteitä lainattiin. Hänen sanansa painoi enemmän kuin lait. Ja ne miehet, jotka seisoivat hänen ympärillä, ruokkivat tätä myyti, sillä se myyti antoi heillekin valoa. Mit suuremmaksi paisui presidentin korvaamattomuus, sit korkeammalle nousivat ne, jotka olivat liian hörnöitä. Heistä tuli korvaamattoman miehen korvaamattomia apulaisia. Ja jokainen heistä tiesi, että heidän valtansa oli yksi ja sama ihminen, jonka varjossa he kasvoivat. Tämä korvaamattomuuden myyti saavutti huippunsa vuonna 1975, kun Helsinkiin saapuivat maailman johtajat. Kaupungissa pidettiin Euroopan turvallisuutta ja yhteistyötä käsittelevä suuri kokous, ja sen isäntä oli Urho Kekkonen. Ideaalinen mahtimiehet istuivat saman pöydän ääressä Suomen kaupungissa, ja pieni maa suuren naapurinsa varjossa nousi hetkeksi koko maailman huomion keskipisteeksi sillanrakentajana, neutraalina maaperän, jolla viholliset saattoivat kohdata toisensa. Kekkonen seisoi tuon hetken keskellä, ja hänen arvovaltansa oli korkeammalla kuin koskaan. Hän oli mies, joka oli tehnyt mahdottomasta mahdollisen, joka oli vienyt maansa turvallisesti läpi vaarallisimpien vuosien ja joka nyt sai isnit historiaa. Kansa katsoi ylpeän. Eliitti kumarsi. Ja koko maailmankin vahvan johtajan voimansa huipulla. Mutta juuri tässä piilee tämän tarinan julmin ironia. Sillä samaan aikaan, kun maailma ihaili tätä miestä hänen suruutensa huipulla, hänen limpans olivat jo alkaneet panna merkille jotakin, mistä he eivät puhuneet. He olivat alkaneet nähdä ensimmäiset merkit siitä, että suuri mies oli ihminen ja että ihminen oli alkanut väsyä. Sillä jo tuon vuosikymmenen puolivälistä lähtien liikkui huhuja presidentin terveydestä. Puhuttiin muistin pätkimisestä. Puhuttiin hetkistä, jolloin hän ei ollut entisensä. Nämä huut eivät olleet vielä keksinti. Ne perustuivat siihen, mitä ihmiset näkivät. Mutta tässä tulee esiin asia, joka tekee koko Kekkosen ajan tutkimisesta niin vaikeaa.
Lehdist ei kirjoittanut niistä huhuista. Tiedotusvälineet pyrkivät pitämään ne hiljaisina. Se ei johtunut pelkästään pelosta, vaikka pelkoakin oli. Se johtui koko ajan hengestä ilmapiiristä, jossa tiettyjä asioita ei vain tehty. Presidentin terveys oli asia, josta ei sopinut kirjoittaa. Niin syntyi tilanne, jossa kaikki, jotka olivat lähellä, tiesivät jotakin, mutta kukaan ei sanonut sit julkisesti. Toimittajat tiesivät. Poliitikot tiesivät. Virkamiehet tiesivät. Ja silti kansalle ei kerrottu. Tytö on myöhemmin kutsuttu lehdistön itsesensuuriksi, ja se oli koko järjestelmän pimeä puoli. Sillä järjestelmä, joka pystyy vaikenemaan johtajansa heikkenevästä mielestä vuosikausia, on järjestelmä, jossa totuus on alistettu vallan tarpeille. Ajatellaanpa, mitä tämä todella merkitsi. Maata johti mies, jonka kyky johtaa oli alkanut hiljaa rapautua. Sen ympärillä oli piiri, joka tiesi tämän, mutta joka piti vaieta. Ja kansa, jonka nimissä valtaa kytettiin, pidettiin pimeydessä. Kukatlaisessa tilanteessa todella kyt valtaa? Jos presidentti ei en kykene kaikkeen, niin joku muu tekee hänen nimissä. Joku muu pötötö, mit paperit kertovat, kenet otetaan vastaan, mihin matkoihin ryhdyin. Ja juuri tässä piirin rooli muuttuu ratkaisevasti. Aluksi he olivat olleet tukijoita. Sitten he olivat olleet vallan apulaisia. Nyt heistä oli tulossa vallan tosiasiallisia haltijoita, jotka toimivat heikkeneen miehen kulissin takana. Tämä ei tapahtunut yhdessä. Se oli hidas liuku, melkein huomaamaton ja juuri siksi niin vaarallinen. Silmissä vaiheessa uskollinen avustaja, joka auttaa väsynyt esimiestä, muuttuu mieheksi, joka kyt esimiehensä heikkoutta omiin tarkoituksiinsa. Tytöraja on mahdoton vetää tarkasti. Mutta et se ylitettiin, sit on vaikea olla eri mieltä. Ja samaan aikaan, tämmönen hiljaisen liuun keskel, periiden välinen taistelu kiihtyi. Mit heikommaksi keskuskvi sit lempn loppu nyt olevan, ja sit kivaammin kunnianhimoiset miehet asemoivat itsen. Kruununprinssi, jota oli pidetty luonnollisena seuraajana, edessä tilaisuutensa. Mutta hänen rinnallaan oli se kilpailija samasta liikkeestä, joka ei aikonut antaa periksi, ja heidän kahtinaistaistelunsa reipi puolueita. Ja kauempana sosiaalidemokraattien riveissä kasvoi tasaisesti syntyneen talousmiehen vaikutusvalta, jota kukaan ei vielä pitänyt todellisena haastajana, mutta joka rakensi kannatustaan hitaasti ja varmasti. Niin koko maan eliitti oli inittyneessä odotuksessa, joka kytkettiin yhtenäisyyden ja uskollisuuden kaapuun. Julkisesti kaikki vakuuttivat tukevansa presidentti. Yksityisesti jokainen valmistautui siihen päivään, jona hän ei en olisi paikalla. Tämä oli kaksoiselma koko poliittisen luokan mittakaavassa. Ja se kaksoiselma oli mahdollista vain siksi, että koko järjestelmä oli oppinut kantamaan kahta totuutta yhtä aikaa, julkista ja salaista. Niin kun katsomme noita vuosia, näemme kaksi kuvaa samasta hetkestä. Toisessa kuvassa on vahva johtaja maineensa huipulla, maailman johtajien isäntä, korvaamaton mies, jonka kansa rakastaa. Toisessa kuvassa on vanheneva ihminen, jonka mieli on alkanut peet, jota hänen limpus auttavat ja samalla kytät, ja jonka ympärillä kärsimtynyt perit jo jakavat perint, jota ei vielä ole jaettavissa. Kumpi kuva on tosi? Molemmat. Ja juuri se on koko tarinan ydin. Kekkonen oli yhtä aikaa suuri ja heikkenevä, palveltu ja kytetty, rakastettu ja jo hiljaa hylty. Ja se piiri, joka häntä ympäri, oli yhtä aikaa uskollinen ja laskelmoiva. Nämä eivät ole toisiaan poissulkevia asioita. Ne elivät rinnakkain samoissa ihmisissä samaan aikaan. Ja juuri tämä tekee kysymyksestä uskollisuudesta ja vallanhimosta niin vaikean. Ei ehkä ole olemassa puhtaita uskollisia eikä puhtaita pettureita. On vain ihmisiä, jotka palvelivat ja hytyivät yhtä aikaa, ja jotka lopulta, kun ratkaiseva hetki tuli, paljastivat, kumpi vieti oli vahvempi. Tuo ratkaiseva hetki lähestyi nyt nopeasti. Silmit pidemmälle vuosikymmen eteni sit selvemmäksi kuin niille, jotka olivat lähellä, ettei salaisuutta voitaisi pit loputtomiin. Mies ei nuortuisi.
Hänen mielensä ei vahvistuisi. Ja jonakin päivänä ennemmin tai myöhemmin koko maa joutuisi kohtaamaan totuuden, jota se oli niin kauan kieltytynyt näkemästä. Kysymys ei ollut siitä, tulisiko se päivä, vaan siitä, milloin se tulisi ja kuka sit hallitsisi. Ja juuri siitä, kuka hallitsisi totuuden paljastumisen hetke, tulisi viimeinen ja katkerin valtataistelu Kekkosen pitkän aikakauden lopussa. Ne, jotka olivat pitäneet salaisuutta, halusivat hallita myös symptymistä. He halusivat valita hetken, valita sanat, valita seuraajan. Mutta historia ei aina taivu suunnitelmiin. Ja se, mitä seuraavaksi tapahtui, riistytyi henkisesti tavalla, jota kukaan heistä ei ollut osannut ennakoida. Sillä samaan aikaan, kun he luulivat hallitsevansa salaisuutta, salaisuus oli jo alkanut vuotaa. Ja sen vuodon mukana alkoi murtua koko se hiljaisuuden muuri, jonka taakse Suomi oli kykenyt totuuden johtajastaan. Astumme nyt tämän tarinan pimeimpään huoneeseen, ja sen kynnyksellä on syyt hengit syyn. Sillä se, mistä nyt kerromme, ei ole pelkkä poliittinen juoni vaan ihmisen hidas katoaminen omasta itsestä, ja sen ympärillä tapahtunut vaikeneminen. Jo vuosikymmenen vaihteen tienoilla, kun moni muisti vielä Helsingin suuren kokouksen loiston, presidentin terveys oli alkanut horjua tavalla, jota ei en voitu sivuuttaa. Hänen aivojensa verenkierto oli heikentynyt. Muisti petti yhä useammin. Näköhuononi. Hän kärsipän syrjistä ja muista vaivoista. Lääketieteen termein kyse oli verisuoniperisestä rappeumasta, jota monet ovat sittemmin kutsuneet dementiaksi, vaikka hänen sairautensa tarkat yksityiskohdat eivät koskaan tulleet julkisiksi. Mies, joka oli ollut koko ikänsä terveyden perikuva, syynhiitiäjämies, alkoi liukua hitaasti sumuun. Ja se sumu ei laskeutunut ys. Se hiipi vuosien mittaan, hetki hetkeltä, niin että hän itse ja hänen limpens ehtivät tottua siihen, sopeutua siihen, peitsi. Mutta minkä hinnan maksaa kansa, jonka johtajan mieli sumenee, jos kukaan ei kerro sille totuutta? Sillä juuri tämä oli tilanteen ydin. Suomea johti Urho Kekkonen, ainakin paperilla. Hänen nimensä oli asiakirjoissa. Hänen valallaan tehtiin yhtäksi. Mutta useammin se mies, joka oli aikoinaan ohjannut kaiken omiksin, ei en kyennyt seuraamaan kaikkea, mitä hänen nimissä tehtiin. Ja kun johtaja ei en kykene, valta ei katoa. Se siirtyy. Se valuu niille, jotka ovat limpän, niille, jotka hallitsevat psyhnen luokseen, jotka valmistelevat paperit, jotka päättävät, kuka pääsee tapaamaan ja kuka ei. Tuolla tavoin presidentin lipiiri, hänen avustajansa ja luottomiehensä saiksinsi jotakin, mikä ei kuulunut heille. Se ei ollut muodollista valtaa. Sit ei kirjattu mihinkään. Mutta se oli todellista valtaa ja sit enemmän, mit heikommaksi keskus kvi. He pystyivät muovaamaan sit kuvaa, jonka muu maailma sai presidentistä. He pystyivät sodattamaan, mit hänen luokseen pistettiin. Ja he pystyivät halutessaan kytkemään hänen heikkenev tahtoaan omien tarkoitustensa välineen. Tässä on kuitenkin oltava rehellinen ja varovainen. Sillä ei ole oikein leimata jokaista, joka auttoi sairasta vanhaa miestä, petturiksi tai vallananastajaksi. Monet niistä, jotka olivat leellä, tunsivat varmasti aitoa kiintymystä ja velvollisuutta. He olivat palvelleet tätä miestä koko uransa ajan. He kunnioittivat häntä. Ja kun hän kivät hänen heikkeneen, monet heistä halusivat varjella häntä, saada häneltä nyrytyksen, antaa hänen silyt arvonsa. Tämä on inhimillistä ja jopa kaunista. Mutta tässä piilee juuri se vaara, joka tekee koko tilanteesta niin liukkaan. Sillä sama teko, joka nyt ystyn hyvyydeltä, voi samalla palvella vallan tarpeita. Kun lipiiri salasi presidentin tilan, he saattoivat tehdä sen rakkaudesta. Mutta samalla he pitivät ylijärjestelmä, joka antoi heille itselleen valtaa. He suojelivat miestä, mutta he suojelivat myös omaa asemaansa. Ja juuri siksi on niin vaikea sanoa, missä loppui uskollisuus ja missä alkoi oman edun tavoittelu. Ne kietoutuivat yhteen niin tiukasti, ettei niitä voi en erottaa. Mutta et ne molemmat olivat läsnä, sit on mahdoton kiel.
Ja samalla, kun keskus hiljaa sumeni, periidentlinen taistelu kristyrimmilleen. Sil nyt ei ollut en kyse kaukaisesta tulevaisuudesta. Nyt loppu olin kyvis, ja jokainen, joka tavoitteli valtaa, tiesi, että aika oli viis. Kruununprinssi, jota oli vuosikausia pidetty luonnollisena seuraajana, seisoi tilaisuutensa edes. Mutta juuri tässä ratkaisevassa hetkessä paljastui se heikkous, josta hänen ympärillä oli pitkän kuiskittu pelten. Hän kärsi raskaasta riippuvuudesta vaivasta, joka oli vienyt monta voimakasta miestä ennen häntä. Tätä asiaa oli pitkän peitelty, sillä se koski miestä, jota pidettiin maan tulevana johtajana. Ja sen takana oli vielä syvempi pelko. Peltiin, että jostlainen mies nousisi korkeimpaan asemaan, hänen heikkoutensa tekisi hänestä haavoittuvan, ja että ulkovalta voisi kytsit heikkoutta hyväkseen omissa pyrkimyksissään. Toisin sanoen kruununprinssin oma vaiva ei ollut vain hänen henkilökohtainen tragediansa. Se oli koko maan turvallisuuskysymys. Ja se sai ne, jotka olivat tienneet, kavahtamaan ajatusta hänen nousustaan. Niin se mies, joka oli ollut perintöön kries, alkoi liukua sivuun juuri silloin, kun palkinto oli liian. Hänen vaivansa heikensi häntä. Se teki hänestä haavoittuvan kilpailijoidensa edes. Ja se antoi tilaa toisille. Hän ei kyennyt tarjoamaan todellista vastusta sille tyyneelle haastajalle, joka nousi sosiaalidemokraattien riveistä. Eikä hän kyennyt voittamaan edes oman liikkeen sisistä kamppailua sit kilpailijaa vastaan, joka tavoitteli samaa asemaa. Niin kruununprinssin tarina muuttui suuren odotuksen tarinasta menetetyn tilaisuuden tarinaksi. Ja se on yksi tämän aikakauden surullisimmista kohtaloista. Mies, jolla oli ollut kaikki, jota oli pidetty vistuntun seuraajana, putosi pois juuri sillä hetkellä, jona hänen olisi pitänyt astua esiin. Mik hänet kaatoi? Hänen oma vaivansa, kyllä. Mutta myös se julma logiikka, jolla valtaa tässä piirissä jaettiin. Sillä piiri, joka oli oppinut salaamaan ja laskemaan, ei armahtanut heikkoa. Se hylkäsi hänet hiljaa, kääntyi pois, etsi vahvempaa hevosta. Ja se teki sen samalla kylmyydellä, jolla se oli kerran nostanut hänet korkealle. Mutta vaikka kruununprinssi horjui, itsekeskus, presidentti, pysyi vielä paikallaan, ja niin kauan kuin hän oli siellä, kukaan ei voinut nousta avoimesti. Tämä oli tilanne, joka ei voinut jatkua loputtomiin. Ja sen rikkoi lopulta mies, jota kukaan ei ollut pitänyt todenkisen rikkojana. Kevel vuonna 1981 tapahtui jotakin, mit on myöhemmin pidetty Kekkosen vahvan ottentymisen hetken. Ministerin toimi tuolloin se tyyni sosiaalidemokraatti, talousmies, jonka olemus erosi niin jyrkästi vanhan hovin maailmasta. Ja hän teki jotakin, mit kukaan ei ollut tohtinut tehdä vuosikymmeniin. Hän kieltyi taipumasta. Hän totesi, että ministeri ja hallitus olivat vastuussa eduskunnalle, ei presidentille. Tämä oli yksinkertainen lause, mutta se oli vallankumouksellinen. Sillä se kyseenalaisti koko sen järjestelmän, jolla Kekkonen oli hallinnut. Koko hänen valtaansa oli perustunut siihen, että hallitukset tarvitsivat presidentin luottamuksen, että hän saattoi kaataa ne, jotka eivät miellyttäneet häntä. Ja nyt mies, joka istui ministerin paikalla, sanoi avoimesti, ettei niin en ollut. Kekkonen vaati ministeri eroamaan. Tämä oli ase, jota hän oli kytnyt lukemattomia kertoja ennenkin, ja se oli aina toiminut. Mutta tuolla kertaa se ei toiminut. Ministeri kieltyi eroamasta. Hän ei vistynyt. Hän ei paikalleen. Ja sillä hetkellä jotakin murtui peruuttamattomasti. Mies, jonka ksky oli toteltu 25 vuotta, oli antanut kskyn, jota ei toteltu. Loitsu oli rauennut. Sana, joka oli ollut laki, ei en ollut laki. Tätä hetke on pidetty Kekkosen todellisen vallantumisen, vaikka hän pysyi virassaan vielä kuukausia. Sillä valta ei ole pelkkä asema. Valta on sit, et ksky totellaan. Ja sin hetken, jona kskytettiin toteuttamatta ilman seurauksia, kaikin kivt, et keisarilla ei en ollut sit voimaa, jota hänellä oli ollut.
Vanha mies oli antanut kskyntyyyteen. Ja koko poliittinen luokka, joka oli tarkkaillut tilannetta hengitysten pitellen, ymmärsi, että loppu oli nyt todella alkanut. Mitä tarkoitti niille, jotka olivat odottaneet? Se tarkoitti, että patoutunut peli purkautui nyt yhdellä kun ilmi, että presidentti ei kyennyt pakottamaan tahtoaan, kaikki ne, jotka olivat valmistautuneet hiljaa, alkoivat liikkua. Tyyni haastaja, joka oli uskaltanut kieltytyä, nousi yhtäkkiä todellisen seuraajan asemaan. Mielipidemittaukset osoittivat hänelle laajaa kannatusta. Ja samaan aikaan se vanha kruununprinssi, joka oli horjunut oman vaivansa alla, jäi kauemmaksi. Hovi, joka oli niin pitkän seisonut yhtenäisen, hajosi nyt avoimesti leireihin. Jokainen etsi paikkaansa uudessa maailmassa, jossa Kekkonen ei olisi keskus. Ja kaiken tämän keskellä istui se vanha mies Tamminiemes heitkenen sumun verhoamana ympärillä ihmisiä, jotka puhuivat hänelle uskollisuudesta, mutta jotka olivat johtaneet katseensa tulevaisuuteen. Hän oli presidentti. Mutta hän oli alkanut muuttua oman valtansa varjoksi, hahmoksi, jonka nimis toiset jo tekivät ja jonka heikkoutta toiset jo punnitsivat kuin perin. Tässä vaiheessa on kysytty yksi kovimmista kysymyksistä, joita tämä tarina esit. Kun lipirinki, että presidentti ei kyennyt johtamaan, miksi he eivät kertoneet kansalle? Miksi he antoivat tilanteen jatkua kuukausi toisensa jälkeen? Vastauksia on monia, eikä mikään niistä ole täysin puhdas. Osa varmasti uskoi, että vakaus oli tärkeämpi kuin totuus, että maan etu vaati jatkuvuutta herkässä geopoliittisessa tilanteessa. Osa halusi varjella vanhaa mies. Mutta osa, ja tätä on vaikea kiertää, halusi hallita itse sit hetke, jona totuus paljastuisi. He halusivat valita seuraajan. He halusivat ohjata vallanvaihdon omaksi edukseen. Ja niin kauan kuin he pitivät salaisuutta, he pitivät myös avaimia. Mutta juuri tämä laskelma oli heidän kohtalokas virheensä. Sillä salaisuus oli jo alkanut vuotaa. Jossakin kaupungin barissa, illan oluen reellä, oli syntynyt ajatus, joka murtaisi koko hiljaisuuden muurin. Ja kun se ajatus muuttui painetuksi sanaksi, mikä ei olisi ennallaan. Mutta sit ennen tulisi se kohtalokas kes, jolloin vanhan miehen voimat lopullisesti pettisivät ja jolloin ne viimeiset piivät paljastaisivat, miten limpas todella tekivät, kun heidän luultiin palvelevan häntä. Tuli kes vuosi 1981, ja sen mytsäaika, jota tässä tarinassa on kaikkein vaikein katsoa suoraan. Sillä nyt vanhan miehen voimat alkoivat lopullisesti. Jo edellisen vuoden lopulta hänen aivojaan vaivannut sairaus oli edennyt, ja henkussa tilanne huononi kilisesti. Hänen elinkertansa mukaan hän ei ollut vakavasti harkinnut luopumista ennen kuin hänen terveytensä romahti tuona kesän. Vasta silloin, kun keho ja mieli eivät totelleet, ajatus vistymisestä tuli todelliseksi. Mutta tässä on huomattava jotakin tärkeää. Pötessä ei ollut yksin hänen. Hän oli sumun verhoama, eikä mies, jonka mielipiteet voi tehdä selkeäksi omasta kohtalostaan. Joten se tehtiin hänen ympärillä. Ne tehtiin niiden harvojen kesken, jotka hallitsivat psyhnen luokseen ja jotka tiesivät, kuinka huono hänen tilansa todella oli. Ja juuri niin viikkoina, niin viimeisin piivin todellista valtaa, paljastui kaikkein selvimmin, mitä hänen leisensä tekivät, kun heidän luultiin palvelevan häntä. Kuvitellaan tilanne, joka ei ollut kaukana totuudesta. Maanjohtaja, jonka vapisi ja jonka muisti petti, istui huvilassaan ympärillä pieni joukko ihmisiä. Nuo ihmiset ptivät, mitä hän allekirjoittaisi. He ptivät, kuka hänet tapaisi. He ptivät, mit kansalle kerrotaisiin ja mit ei. He kantoivat hänelle papereita, joiden sisältö hän ei ehkä täysin ymmärtänyt. Ja he kantoivat samalla mukanaan omia laskelmiaan tulevaisuudesta. Sillä jokainen heistä tiesi, että nämä olivat viimeiset hetket. Kun vanha mies viimein vistyisi, alkaisi uusi aika, ja siinä uudessa ajassa jokaisella olisi joko paikka tai ei paikkaa. Joten niin viikkoina he tekivät kahta asiaa yhtä aikaa.
He hoitivat sairasta miestä ja he asemoivat itsen hänen ilkeensä. Nämä kaksi teet eivät olleet erotettavissa. Samaksi, joka ojensi paperin allekirjoitettavaksi, oli samaksi, joka rakensi omaa tulevaisuuttaan. Ja juuri tästä syntyy se kuva, joka tekee viimeisistä pivistä niin painostavan. Mies, joka oli hallinnut kaikkea, oli nyt tysin niiden armoilla, joiden hänä oli luullut palvelevan häntä. Tuona kesän hänä oli ehtinyt tehdä vielä viimeisen valtiollisen matkansa pohjoisen saarivaltioon, ja niiden matkalla mukana oleiden kerrotaan ne merkkeisit, että jokin oli pahasti vialla. Mies, joka oli kerran hurmannut maailman johtajaterveydellä, ei en ollut entisensä. Mutta julkisuuteen ei kerrottu mitään. Kuva pidettiin ei niin pitkän kuin mahdollista. Ja tämä on se kohta, jossa koko järjestelmän moraali joutuu vakaan. Sillä voidaan ymmärtää, että vanhaa miestä haluttiin suojella. Mutta kyse ei ollut vain miehestä. Kyse oli koko kansasta, jota johdettiin johtajan nimissä, joka ei en kyennyt johtamaan. Ja kun lipiiri piti vaieta, he eivät vain suojelleet vanhaa miestä. He pitivät kansan puolesta, mit kansa sai tiedä. He ottivat itselleen oikeuden, joka ei kuulunut heille. Ja he pitivät tuon oikeuden niin kauan kuin pystyivät, kunnes se riistettiin heiltä taholta, jota he eivät olleet osanneet pel. Sillä samaan aikaan, kun lipiiri luuli hallitsevansa salaisuutta, salaisuus oli jo alkanut omaa elämänsä. Tarina sen paljastumisesta alkaa Ernkyyn uutispivnilasta alkuvuodesta 1981. Helsingin suurimman sanomalehden politiikan toimittaja oli kokoontunut tapansa mukaan kantapaikkaansa, Erseen keskustan baariin, vietin iltaa tapahtumakyyn tyypin pteeksi. Heidän pyydsen syntyi ajatus. He olivat vuosien mittaan kerneet valtavan määrän tietoa maan krikipoliitikoista, tietoa, jota he eivät olleet voineet kirjoittaa lehteensä, koska ajan henki ei sallinut sitä. He tiesivät asioita presidentin terveydestä. He tiesivät asioita periiden kulissien takaisista peleistä. He tiesivät asioista, joista vaiettiin. Ja he ajattelivat, että edes olisi vielä pitkä, 3 vuoden odotus seuraaviin presidentinvaaleihin, jotka heidän oletuksensa mukaan pidettiin vasta vuonna 1984. Miksi siis odottaa? Miksi ei koota kaikkea tuota tietoa yksin kansiin? Niin syntyi kirja, joka sai nimekseen lupauksen ja kysymyksen. Sen otsikko kuului, et Kekkonen lähtee, mutta kuka tulee? Kirjoittajat esiintyivät salanimellä ja he esittelivät siinä yli 20 tunnettua poliitikkoa presidentin mahdollisina seuraajina, puntaroiden ironisesti ja satirisesti kunkin mahdollisuuksia. Mutta kirjan todellinen ydin oli syvempi kuin pelkkä seuraajaspekulaatio. Sen keskeiset teemat olivat 3. Ensimmäinen oli kansalaisilta salattu presidentin heikentynyt terveys. Toinen oli poliitikkojen kulissien takaiset valtapelit. Ja 3. oli ulkovallan puuttuminen Suomen sisäisiin asioihin. Toisin sanoen kirja sanoi näin kaiken sen, mistä koko maa oli vaiennut. Se nosti maton alta esiin sen, mit sinne oli vuosikausia lakaistu. Ja se teki sen aikana, jolloin sellaista ei tehty, jolloin muista pidettiin sopimattomana ja vaarallisena. Ja sitten tapahtui jotakin, mikä kuuluu historian oudoimpiin sattumiin. Kirjoittajat olivat olettaneet, että heillä oli vuosia aikaa, että presidentti jatkaisi kautensa loppuun. Mutta juuri kun kirja oli menossa painoon, kohtalo puuttui peliin. Kirjan oikaisuvedokset tarkistettiin syyskuun 11. päivän. Se oli täsmälleen sama päivä, jona julkisuuteen ilmoitettiin, että presidentti jäisi sairauslomalle. Kuvitellaan se hetki. Toimittaja istuu vedosten rees viimeistelemssä kirjaa, jonka koko premissi on, että vaaleihin on vielä vuosia. Ja samalla hetkellä radiosta tai puhelimesta tulee tieto, että presidentti on sairas, ettei hän palaa. Kaikki muuttuu yhdessä silmäpyksessä. Kirjoituksesta jouduttiin poistamaan kiireesti kaikki maininnat siitä myöhemmästä vaalivuodesta, jonka oli oletettu olevan kaukana. Samoin poistettiin keskustalaisen kansanedustajan ja ministerin nimi hänen viitanneesta luvusta.
Silpeili, jota kirja oli kuvannut tulevaisuuden peilin, olikin yhtäkkiä kynnis juuri nyt. Ja kirjasta tuli ys paitsi satiiri myös profetia. Presidentti erosi virastaan vain 10 päivää sen jälkeen, kun kirja oli ilmestynyt. Ja kun kirja tuli myyntiin, se riittiksi. Sit painettiin syksystä kevään yli 150 000 kappaleita, joidenkin teiden mukaan vielä enemmän. Ihmiset ryntsivät kirjakauppoihin. Sillä ensimmäistä kertaa heille kerrottiin, mitä oli tapahtunut suljettujen ovien takana. Heille kerrottiin presidentin terveydestä, jota oli salattu. Heille kerrottiin periiden peleistä, joita oli pelattu heidän tietämättä. Ja heille kerrottiin ulkovallan vaikutuksesta, josta ei ollut sopinut puhua. Kirja oli kuin pato, joka murtui. Vuosien vaikenemisen jälkeen totuus tulvi esiin. Ja monet ovat myöhemmin kuvanneet kirjaa eräänlaiseksi kansalaistottelemattomuuden teoksi, vastalauseeksi sille sulkeutuneisuudelle, joka oli leimannut koko kekkosen aikakautta. Vihdoinkin salaisuuksien arkku voitiin, jos ei avata, niin ainakin yrit raottaa. Mutta tällaisella rohkeudella oli hintansa. Sillä kirja, joka rikkoi vaikenemisen, rikkoi myös kirjoittamattomia sanoja, ja sanonta kostavat. Kirjan suuren kansansuosion rinnalla kulki poliitikkojen suuri epäsuosio. Sit vihattiin valtiopivil. Sit paheksuttiin. Ja kun kirjan tekijöiden henkilöisyys lopulta paljastui, seuraukset osuivat heihin. Sen politiikan toimituksen esimies, jonka päässä koko idea oli syntynyt, sai potkut työpaikastaan kirjan julkaisemisen jälkeen. Mies, joka oli uskaltanut kertoa totuuden, menetti asemansa. Ja tässä piilee karu opetus. Järjestelmä, joka oli vaiennut johtajansa heikkoudesta vuosikausia, ei rangaissut niitä, jotka olivat vaienneet. Se rankaisi sit, joka oli puhunut. Niin syvälle oli juurtunut käsitys, että tiettyjä asioita ei vain saanut sanoa neen. Mutta pato oli jo murtunut. Vaikka yksittäinen mies maksoi hinnan, totuus oli psyyt valoilleen, eikä sit saanut en takaisin puloon. Kansa tiesi nyt. Ja se, mitä se tiesi, muutti kaiken. Mutta itse vanhan miehen tarina ei ollut vielä ptynyt. Sillä oli vielä se vaikein teko, se viimeinen allekirjoitus, joka veisi meitä takaisin siihen huoneeseen, josta tämä matka alkoi. Palatkaamme nyt siihen huoneeseen, josta tämä koko tarina sai alkunsa. Kerroimme aivan alussa paperista, joka oli valmis mutta vailla nime, ja kädestä, joka ei en totellut. Nyt on aika kertoa, miksi se paperi oli ja kuinka se viimein allekirjoitettiin. Sillä juuri siihen hetken tiivistyy kaikki se, mistä olemme tähän asti puhuneet. Mies, joka oli 4. vuosisadan ajan ptynyt toisten kohtaloista yhdellä ainoalla kynvedolla, seisoi nyt itse saman kyn edes. Mutta nyt hän ei ollut se, joka pti. Nyt toiset ptivät hänen puolestaan. Ja se viimeinen nimikirjoitus, joka hänen kädestä lopulta saatiin, ei ollut vallan teko. Se oli luopumisen teko. Ja sen ympärillä seisoivat juuri ne ihmiset, jotka olivat oppineet hänen oman valtansa kaikki salaisuudet, sen kaikki liikkeet ja kaikki sen hiljaiset sanonnat. Kaikki oli alkanut purkautua jo syyskuussa. Kun kesänromahdus oli tehnyt selväksi, ettei vanha mies en kykenisi jatkamaan, hänen lipiirinsä joutui viimein toimimaan. Julkisuuteen kerrottiin, että presidentti jäisi sairauslomalle. Se oli varovainen sana, sairausloma, ja se valittiin tarkoituksella. Se ei kertonut totuutta, mutta se ei myöskään suoraan valehdellut. Se itti oven raolleen, ikään kuin mies voisi vielä palata, vaikka ne, jotka tiesivät hyvin, ettei paluuta en ollut. Ja juuri tässä sanavalinnassa näkyy taas se sama kaksinaisuus, joka on kulkenut läpi koko tämän tarinan. Lipiiri suojeli vanhaa miestä yritykseltä antamalla hänen jäädä muodollisesti vain sairaslomalle. Mutta samalla he ostivat itselleen aikaa. He ostivat viikkoja, joiden aikana he saattoivat järjestää sen, mitä piti järjestää, ennen kuin lopullinen ero astuisi voimaan. Sairausloma ei ollut pelkkä tieteellinen toteamus. Se oli myös poliittinen väline, jolla hallittiin sit hetke, jolloin valta vaihtaisi omistajaa.
Mutta jotta ymmärtisimme, kuinkaatlainen salaminen oli ylipäätään mahdollista, meidän on katsottava taaksepäin. Sillä vaikeneminen ei syntynyt tuona kesän. Se oli rakennettu vuosien mittaan ja sit oli tullut kokonainen kulttuuri. Maan lehdistä, jonka teet olisi ollut kertoa kansalle, mitsen johtajalle tapahtui, oli oppinut vaikenemaan itse. Toimittajat tiesivät paljon enemmän kuin he kirjoittivat. He näkivät presidentin julkisissa tilaisuuksissa. He panivat merkille, kun puhe takelteli tai kun katse harhaili. He kuulivat kuiskeita kytvillä ja kabineteissa. Mutta noita havaintoja ei painettu lehtiin. Niistä vaiettiin, eiks kyst vaan tavasta, joka oli muodostunut niin syväksi, ettei sitten tarvinnut nen lausua. Oli olemassa kirjoittamaton raja, jonka yli ei menty. Ja jokainen toimittaja tunsi sen rajan luissaan, vaikkei kukaan ollut sit koskaan virallisesti piirtynyt. Tämä itsesensuuri on ilmi, joka tekee koko aikakaudesta niin erikoisen. Sillä kyse ei ollut tavallisesta sananvapauden tukahduttamisesta, jossa hallinto kielti ja rankaisee. Kyse oli jostakin hienovaraisemmasta ja siksi vaarallisemmasta. Toimittajat hillitsivät itse itsen. He päättivät, mit ei kannattanut kirjoittaa, ennen kuin kukaan ehti heitä siihen kehottaa. He arvioivat, mik olisi sopivaa ja mik vaarallista, ja he valitsivat varovaisuuden. Kerrotaan, että jotkin ulkomaiset kirjeenvaihtajat kirjoittivat presidentin tilasta avoimemmin kuin kotimaiset, sillä heitä eivät sitoneet samat kymmentä kahleet. Niin saattoi syntyä outo tilanne. Asioista, joista koistiin maailmalla, vaiettiin siellä, missä ne olisivat eniten merkinneet, eli oman kansan keskuudessa. Kansa, jota asia kaikkein eniten koski, sai siitä viiten. Lehdistön rinnalla seisoi toinen vaikenemisen muuri, ja se oli Greiden muuri. Ne, jotka hoitivat vanhaa miestä, tiesivät hänen tilastaan kaiken. He näkivät, kuinka sairaus eteni. He tunsivat sen nimet ja oireet, joita muu maa saattoi vain arvailla. Mutta heitä sitoi vaitiolovelvollisuus, joka on krintyn pyhimpi sanottuja. He eivät saaneet kertoa, mit he tiesivät. Ja tässä piilee yksi tämmöinen tarinan vaikeimmista solmuista. Sillä se senator, joka tavallisesti suojelee potilasta, suojeli nyt myös salaisuutta, jolla oli valtava kansallinen merkitys. Lkrin vaitiolo oli ammatillisesti oikein. Mutta sen seuraus oli, että kokonainen kansakunta pidettiin tietyn siitä, kykenikö sen ylinjohtaja hoitamaan tehtävänsä. Niin kaksi arvoa, jotka molemmat ovat itsessään hyviä, potilaan yksityisyys ja kansan oikeustiet, ajautuivat vastakkain. Ja hiljaisuus voitti, kuten se oli voittanut kaikkialla muuallakin. Mutta miksi vapaa lehdistö ja kokonainen sivistynyt yhteiskunta suostuivat laiseen vaikenemiseen? Vastaus löytyy maan asemasta maailmassa. Suomi eli tuolloin herkässä tasapainossa suuren itisen naapurinsa varjossa. Sen ulkopolitiikan koko perusta oli siinä, että suhteet tuohon naapuriin pidettiin vakaina, eikä min saanut tehdä, mik olisi voinut horjuttaa tuota tasapainoa. Ja juuri tähän kytkeytyi vaikeneminen presidentin terveydestä. Monet uskoivat aidosti, että johtajan heikkouden paljastaminen olisi vaarallista. Peltiin, että jos maailma näkisi maan johdon horjuvan, se voisi houkutella painostusta ja epävakautta. Niin vaikeneminen puettiin ismaallisuuden pukuun. Siitä tehtiin vastuullisuutta. Vaikenija saattoi kertoa itselleen, ettei hän vaiennut pelosta vaan rakkaudesta maataan kohtaan. Ja juuri tämä teki hiljaisuudesta niin lujan. Sillä on vaikea murtaa muuria, jonka jokainen tiili on maalattu hyvin vril. Kuitenkin tuolla ismaalliselta nytvällä vaikenemisella oli salainen hytyns, ja se oli juuri se piiri, joka istui vallan keskuksen lähellä. Sillä jokainen piv, jona totuus pidettiin kansalta, oli piv, jona avaimet pysyivät harvojen käsissä. Niin kauan kuin kukaan ei tiennyt, kuinka huono presidentin tila oli, ne harvat, jotka tiesivät, saattoivat hallita tilannetta. He päättivät, mit paljastettaisiin ja milloin. He päättivät, kuka psisi leelle ja kuka ei. Ja tässä raja maan suojelemisen ja oman aseman suojelemisen välillä alkoi hmärtyä, kuten se oli hmärtynyt läpi koko tämän tarinan.
Oliko vaikeneminen todella Ismaan etu, vai oliko se niiden etu, jotka hytyivät salaisuuden hallinnasta? Sit on mahdoton sanoa varmasti, sillä molemmat saattoivat olla totta yhtä aikaa. Mutta yksi kysymys jo visnyt leijumaan. Mitä tapahtuu kansanvallalle, kun ne, joiden teet on kertoa kansalle totuus, pötytyvät sen puolesta, ettei se kestisi totuutta kuulla? Ja juuri tämän vuosien aikana rakennettu vaikenemisen koneisto joutui nyt kovimmalle koetukselleen. Kun vanhan miehen voimat kesmittaan lopullisesti pettivät, salaminen kvi vaikeammaksi kuin koskaan. Sairaus oli edennyt liian pitkälle, jotta sit olisi voitu en kokonaan kitkeä. Ja niin se varovainen sana sairaslomasta ei viimeiseksi ohueksi verhoksi totuuden edes. Se verho ei en peitnyt paljoa. Sen takana odotti se hetki, jota oli niin kauan sekä peloten et salaa toivoen ennakoitu. Tuon kaiken keskellä maalla oli presidentti, mutta presidentti ei johtanut. Hänen nimensä oli virassa, mutta hänen tahtonsa ei en liikuttanut mihin. Ministeri hoiti presidentin tehtävissijaisena, sama tyyni mies, joka oli kevel uskaltanut kieltyty taipumasta. Ja kansa odotti. Se aisti, että jotakin suurta oli tapahtumassa, mutta sille ei vielä kerrottu, kuinka pitkälle asiat olivat menneet. Tämän vlitilan aikana Lipiri eli kaksoiselmän skivaimmillaan. Heidän oli huolehdittava sairaasta miehestä ja heidän oli samalla valmisteltava sit, mit tulisi hänen ikeensä. He kantoivat papereita, he järjestivät tapaamisia, he punnitsivat sanoja. Ja kaiken keskellä he tiesivät, että aivan pian olisi tehty se, mit kukaan ei halunnut tehdä ominksin. Olisi saatava vanhan miehen nimi sen paperin alle, joka ptisi hänen valtansa lopullisesti. Sillä luopuminen ei ole pelkkä ajatus. Se on teko, ja teko vaatii toteuttajan. Jotta presidentti voisi laillisesti erota, tarvittiin asiakirja. Tarvittiin Krien lausunto, joka totesi sen, mistä oli niin kauan vaiettu. Ja kerrotaan, että lopullisessa todistuksessa presidentin tila kuvattiin valtimoiden kovettumiseksi, sairaudeksi, joka muodosti pysyvän esteen teetyn hoitamiselle. Nuo sanat olivat raskaat. Sillä juuri sit totuutta oli vuosikausia peitelty. Se, mit lehdet eivät olleet saaneet kirjoittaa, mit toimittajat olivat tienneet mutta vaienneet, mit Lipiri oli verhonnut, kirjoitettiin nyt viralliseen asiakirjaan. Mies oli sairas tavalla, joka esti häntä jatkamasta. Ja se sairaus oli ollut olemassa jo kauan ennen kuin se viimein tunnustettiin paperilla. Asiakirja, joka vapautti hänet valasta, oli samalla tunnustus siitä, että koko viimeinen aikakausi oli ollut jonkinlaista nytelmää, jossa johtaja oli jo poissa, mutta hänen kuvansa pidettiin pystyssä. Ja sitten tuli se hetki, johon koko tämä tarina on kulkenut. Kerrotaan, että nimen saaminen paperin alle ei ollut helppoa. Kerrotaan, että mies, joka oli presidentin kanslian korkein virkamies, ei ensimmäisellä yrittämällä onnistunut saamaan vanhan miehen allekirjoitusta. Tuota virkamiestä oli kutsuttu pilkallisella nimellä Linnanmäki, sillä hän oli kutonut verkkonsa vallan keskukseen ja tiesi sen kaikki langat. Nyt hänen tehtävänsä oli kaikkein vaikein. Hänen oli saatava luopuva johtaja vahvistamaan oma luopumisensa. Ja vanha mies, jonka mieli oli sumun verhoama, ei ehkä aina edes ymmärtänyt, mitä häneltä pyydettiin. Kuvitellaan se tilanne. Edes paperi, joka ptisi kaiken. Kdeskyn, joka ei tahtonut pysyä otteessa. Ja ympärillä ihmisiä, jotka odottivat, että hän kirjoittaisi nimensä alle sen, mitä he olivat hänen puolestaan jo ptneet. Se ei ollut suuren miehen arvokas hyvishetki. Se oli jotakin paljon murheellisempaa. Se oli hetki, jona viimeinenkin valta valui pois niistä ksistä, jotka olivat sit niin kauan pitneet. Lopulta nimi saatiin paperin alle. Allekirjoitus oli vapisevan kden ilki, kaukana siitä lujasta kdestä, joka oli kerran ohjannut kokonaista kansakuntaa. Ja kun nimi oli paikallaan, oli ohi se, mit oli kestänyt 4. vuosisadan. Loppusyksystä lokakuun viimeisin piivin ero hyväksyttiin. Muodollisesti hän pysyi vielä jonkin aikaa presidentin arvossa, aina seuraavan vuoden tammikuun loppuun saakka, jolloin uusi johtaja valittaisiin.
Mutta todellisuudessa kaikki oli joptynyt. Mies, joka oli kysynyt, kuka uskaltaisi nousta hörnötä vastaan, oli nyt itse vistynyt. Ei kukaan ollut hörnötä katanut taistelussa. Hänet oli katanut aika, sairaus ja se hiljainen logiikka, jolla valta etsi aina vahvinta paikkaa, ei heikkenä. Hovi, joka oli puhunut uskollisuudesta, oli joktynyt katsomaan tulevaisuuteen. Ja vanha mies yksin tarinansa loppuun, sen tarinan, jonka hän oli itse kirjoittanut, mutta jonka loppua hän ei itse hallinnut. Mit sitten tapahtui niille, jotka olivat odottaneet? Tässä tarina kyntyy karun loppuratkaisuunsa. Se tyyni haastaja, joka oli kevel uskaltanut kieltyty taipumasta vanhan miehen tahtoon, nousi nyt koko kansan johtajaksi. Hänet valittiin presidentiksi alkuvuodesta, ja juuri se mies, jonka olemus oli eronnut niin jyrkästi vanhan hovin maailmasta, peri sen vallan, jota hovi oli vuosikausia vartioinut. Tässä on tarinan suuri ironia. Se mies, joka rikkoi loitsun kieltytymultottelemasta, sai palkinnokseen sen aseman, jota hovin omat suosikit olivat tavoitelleet. Hän ei ollut kuulunut siis piiriin. Hän ei ollut pelannut samaa peliä. Ja juuri siksi, kun vanha järjestelmä luistui, hän oli se, joka seisoi puhtaana sen raunioiden keskellä. Kansa, joka oli kylstynyt salailuun ja kulissien takaisin peleihin, kääntyi sen miehen puoleen, joka nytti edustavan jotakin avoimempaa. Niin se piiri, joka oli niin huolellisesti suunnitellut seuraajansa, menetti lopulta juuri sen, mistä oli kaikki tehnyt. Se menetti vallan sille, jota se ei ollut osannut pitää. Ja kruununprinssi, mies, jota oli vuosikausia pidetty luonnollisena perin? Hänen kohtalonsa on tämmöinen tarinan murheellisin. Hän, joka oli ollut perintöön kries, hän, jonka ympärille hovi oli kerran kokoontunut, putosi pois juuri silloin, kun palkinto oli liimen. Hänen oma vaivansa, se raskas riippuvuus, oli vienyt häneltä voimaa. Hän ei kyennyt voittamaan edes oman liikkeen sisistä kamppailua, ja hänen tilalleen nousi toinen mies hänen omasta puolueestaan. Ja kun hän viimein asettui miten korkeimmasta vallasta, hän visi sille tyyneelle haastajalle, joka oli noussut sosiaalidemokraattien riveistä. Niin mies, jolla oli kerran ollut kaikki, jäi lopulta tyynyksin. Hänen tarinansa eli vielä joitakin vuosia, mutta se oli jo menetetyn tilaisuuden tarina. Ja siinä on tämmöinen aikakauden julmin opetus. Sillä se piiri, joka oli oppinut salaamaan ja laskemaan, ei armahtanut heikkoa edes omistaan. Se nosti hänet kerran korkealle ja se hylkäsi hänet kylmästi, kun hänestä ei ollut voittajaksi. Myös niille, jotka olivat rikkoneet vaikenemisen, tarina antoi oman loppunsa. Se kirja, joka oli paljastanut kaiken, oli myynyt valtavat murta ja muuttanut sen, mit kansa tiesi. Mutta sen tekit olivat piiloutuneet salanimen taakse, ja pitkän kukaan ei tiennyt, ketkä todella olivat kirjoittaneet sen lopulta totuus tuli ilmi siitäkin. Kustantajan johtohahmo paljasti aikanaan, että kirjan takana oli ollut joukko saman suuren sanomalehden politiikan toimittajia. He olivat koonneet vuosien tietonsa yksin kansiin, ja he olivat maksaneet siitä hintansa. Toimituksen esimies, jonka päässä koko ajatus oli alun perin syntynyt, oli menetnyt työpaikkansa. Tässä toistuu se sama vinous, josta jo puhuimme. Järjestelmä ei rangaissut niitä, jotka olivat vuosikausia vaienneet johtajan heikkoudesta. Se rankaisi sit, joka oli viimein puhunut. Mutta vaikka yksittäinen mies kantoi seuraukset, hänen tekonsa ei elm. Sillä sen jälkeen, kun pato oli kerran murtunut, vet ei saatu padon taakse. Kansa oli oppinut kysymään, mit suljettujen ovien takana tapahtui. Ja se kysymys ei koskaan vaiennut kokonaan. Mutta se mies itse, jonka ympärille kaikki tämä oli rakentunut? Hänen viimeiset vuotensa olivat hiljaisuuden vuosia. Luovuttuaan vallasta hän jäi asumaan samaan hovilaan, jossa hän oli niin kauan pitänyt hoviaan. Mutta nyt hovia ei ollut. Ne ihmiset, jotka olivat kääntyneet hänen ympärilleen puhumaan uskollisuudesta, olivat siirtyneet eteenpäin uuden vallan luo. Vieraita kviy harvemmin. Sumu, joka oli laskeutunut hänen mieleensä, syveni vuosi vuodelta.
Ja niin mies, joka oli ollut koko kansan keskipiste, jonka nimi oli ollut joka lehden etusivulla, katosi hitaasti kyvistä. Hän eli vielä useita vuosia luopumisensa jälkeen, mutta hän eli niiden ulkopuolella, hiljaisuudessa, jota harva psi rikkomaan. Ja kun lopulta tuli, loppukesän piivin monta vuotta myöhemmin, se tuli vanhalle miehelle, joka oli jo aikoja sitten lakannut olemasta se hahmo, jonka koko maa oli tuntenut. Hän kuoli samassa talossa, josta hän oli kerran hallinnut, talossa, joka oli ollut sekä valtakeskuksensa et lopulta hänen vankilansa. Ja tässä hänen tarinansa tees, meidän on viimein palattava siihen kysymykseen, josta lähdimme liikkeelle. Olivatko ne ihmiset, jotka kääntyivät hänen ympärilleen, todella hänen uskollisia palvelijoitaan? Vaikuttivat he häntä, hänen valtaansa ja lopulta hänen heikkoutaan, ajakseen ennen kaikkea omaa paikkaansa tulevassa valassa? Olemme kulkeneet pitkän matkan etsiksemme vastausta. Ja matkan perässä meidän on mennyt jotakin epämukavaa. Vastaus ei ole kumpikaan yksin. Vastaus on molemmat yhtä aikaa. Uskollisuus ja oman edun tavoittelu eivät tässä tarinassa ole toistensa vastakohtia. Ne olivat saman kolikon kaksi puolta. Sama ihminen saattoi aidosti rakastaa vanhaa miestä ja samalla laskea omaa tulevaisuuttaan. Samaksi, joka silitti sairaanotsaa, saattoi kantaa povitaskussaan omia suunnitelmiaan. Ja juuri siksi tätä tarinaa on niin vaikea katsoa suoraan. Sillä se ei tarjoa meille selkeitä roistoja eikä puhtaita sankareita. Se tarjoaa meille ihmisiä sellaisina kuin ihmiset ovat, ristiriitaisina, kahtiajakautuneina, kykenevin rakkauteen ja laskelmointiin samalla hengenvedolla. Mutta on vielä yksi totuus, joka nousee tämän tarinan pohjalta, ja se on kaikkein katkerin. Sillä se mies, joka rakensi uskollisuuden järjestelmän, jäi lopulta sen järjestelmän vangiksi. Ajatelkaamme, mitä hän oli koko elämänsä tehnyt. Hän oli rakentanut valtansa luottamuksen varaan, sen varaan, että hänen ympärilleen kääntyi ihmisiä, jotka olivat hänelle kaiken velkaa. Hän oli opettanut heitä vaikenemaan, kun vaikeneminen oli tarpeen. Hän oli opettanut heitä laskemaan, asemoimaan, suojelemaan kuvaa. Hän oli rakentanut järjestelmän, jossa psyhnen luokseen oli valtaa ja jossa tiedonhallinta oli kaikki kaikessa. Ja sitten, kun hän itse heikkeni, juuri tuo sama järjestelmä kääntyi häntä vastaan. Ne taidot, jotka hän oli opettanut, kytettiin nyt hänen hallitsemiseensa. Se vaikeneminen, jonka hän oli opettanut, verhosi nyt hänen oman heikkoutensa. Ja se psyynvartiointi, jonka hän oli tehnyt vallanglineeksi, sulki nyt hänet itsensä sisänsä. Mies, joka oli rakentanut uskollisuuden kimpikseen toiset paikoillaan, huomasi lopulta istuvansa itse senkin sisällä. Ja kaikkein julminta oli se, ettei hän ehkä edes tysin tajunnut, mitä hänelle tapahtui. Tämä on se kuva, joka ja meille tämän tarinan teeksi. Vanha mies hiljaisessa huvilassaan, ympäriltyys siellä, missä oli kerran ollut hovi. Sumuhnen mielessä ja sen sumun takana ehkä jokin hivdys siitä, että jotakin oli mennyt toisin kuin hän oli ajatellut. Hän oli halunnut, että hänet muistettaisiin suurena rakentajana, miehen, joka piti maansa turvassa vaikeina aikoina. Ja monessa mielessä hän olikin sit. Mutta hänen tarinansa loppu kertoo myös jotakin syvempi vallan luonteesta. Se kertoo, että valta, joka rakennetaan toisten riippuvuuden varaan, sitoo lopulta myös sen, joka sit kyt. Se kertoo, että uskollisuus, jota vaaditaan edoita, muuttuu helposti vankilaksi sekä vaatijalle et vaadituille. Ja se kertoo, että kun johtaja tekee itsestään korvaamattoman, hän tekee samalla itsestään myös niiden vangin, jotka yksin psevät hänen luokseen. Ja niin meidän on lopulta itetty tämä tarina sinne, missä alkoi, siihen harmoniahuoneeseen, jossa odotettiin yhtä ainoa allekirjoitusta. Nyt me tiedämme, miksi se paperi oli. Nyt me tiedämme, kuinka sen nimi saatiin sen alle. Ja nyt me tiedämme, että ne ihmiset, jotka seisoivat huoneessa uskollisuudesta puhuen, kantoivat sydämensä kiintymystä et laskelmaa, ei kukaan meistä voi erottaa, kumpi niistä painoi enemmän. Tarina on kerrottu. Mutta sen esittämä kysymys ei katoa sen mukana.
Sil jokaisessa piirissä, joka sulkeutuu mahtavan ihmisen ympärille, el sama vaara. Milloin suojeleminen muuttuu hallitsemiseksi? Milloin uskollisuus muuttuu kiksi? Ja kun me itse joskus seisomme jonkun heikkenen ja mahtavan ihmisen leel, ojennammeko me teemme auttaaksemme häntä, vai pidelksemme kiinni siitä, mit hän jututa ilkeens? Sit kysymystä ei tämä tarina ratkaise puolestamme. Sen me joudumme jokainen kantamaan itse.